Tiistaita vaan kaikille. Kävin tuossa hakemassa vähän eväästä. Tänään on ollutkin vähän huono olo, kun nyt kahtena päivänä syönyt niitä lääkkeitä, joita eilen sain. Niin tehokkaan tuntuisia nuo on. Tuntuu, että ne on heti alkanut auttamaan, mutta huono olo niistä vaan tulee. Että se olikin tuota siinä haittavaikutuksissani yleisimpinä. Mutta tuota niin, tosiaan teki mieli tai kebabia tai pizzaa tai tämmöstä näin, niin kävin hakkeet tuosta kebab-hadiasta nyt sitten tuon pitaa kebabi. Tätäkinhän on toivottu useammankin kerran ja ellen väärin muista, niin toivojanahan oli tämä Knicksko. Tämä on tosiaan tommonen tuon näköinen pakettihan tuo on, että näyttäisi olevan melkoisesti tuota syömistä, että kuten hadian annoksissa yleensäkin on. Joo. Tuommoinen siellä tehty leipähän tuossa on ja tämä syöntihän se saattaa sitten olla kohtuullisen mielenkiintoinen operaatio, mutta eiköhän tuosta nyt jotenkin saada tuota syötyä ja otetaan tuosta sitten vähän juomista, niin hain tuosta lähikaupasta vähän jaffaa, niin se on sitten niinku juomana. Kaajan tätä tähän vähän tuohon lasiin ja tuoppiin. Tosiaan niin pitää kebabia. Tällä oli hintaa. Hinnaksi tuli 7,5 €. Että pitääpä tipaa siitä. Joo. Maistetaanpa siitä nyt ihan. En kyllä muista, milloin viimeksi olisi pitakepappia syönyt, että siitä on todella kauan. Vais vähän auki tuolta, niin tai noita lihojakin tuolta, että ne on tuolla pohjalla nuo lihat sitten. Joo, kyllä maistuu hyvälle, kun tosiaan semmonen huono olo ollut tänään ja nukkuinkin tuossa muutaman tunnin päivällä, että mutta se nyt on pääasia, että nyt tosiaan 2 kertaa on ottanut niin sitä lääkettä, niin tuntuu heti, että auttaa, että onkin aika vahvoja lääkkeitä ja näin. Aamusta sain tuossa, ei ollut vielä niin huono olo, niin laitettua työhakemustakin menemään, että katsotaan kuuluuko sieltä mitään ja olisi ihan oma alan töitä, että tuossa kesällä todennäköisesti alkaisi sitten, että pahasti epäilen kyllä, että ei kuulu mitään, mutta yritetty nyt on ainakin ja tosiaan niin semmosta. Sitten laitan tiedustelua siitä tietokoneesta, että menisikö se vielä takuuseen. Takuuseen kuitenkin, mutta en ole nyt katsonut sähköpostia sitten, että onko sieltä tullut vastausta. Joku henkilöhän oli laittanut YouTubeen kautta mulle viestinkin, että tuota, joku oululainen kaveri, että hän voi korjata, jos ei mene takuuseen. Että kunhan osan hinnan maksan, niin ilmaiseksi korjais. Mulla on vaan semmonen, mä kävin eilen tuota yhden entisen työkaverin luona kävin, niin todennäköisesti hänen tuttavan kautta saan korjautettua
korjautettua sitten koneen kuitenkin, että mutta kiitos tälle henkilölle tarjouksesta. Nimeä en nyt viiti sanoa, mutta varmaan tunnistat itsesi. Mutta jos nyt jotain oikein ihmeellistä tapahtuu tässä, niin voin ottaa sinun yhteyttä kyllä sitten. Joo, tämmöstä niin tota. Ja tälle koneenkorjaustarjouksen tehneelle myös, niin kiitos kommentista ja näin, että se on mukava kuulla, että videot kelepaa. Koitetaan jatkaa samaan malliin videoiden tekoa. Joo, saiskohan tuosta leivästä pikkupalasen repäistyä, niin maistetaan minkä makusta se tämä on. Tämä pitakepapisyönti on aina vähän tämmöistä äpöistämistä. Joo, kyllä nämä paljon on lihaa tuolla takana ja salaattiakin on. Ja näin tulisella kastikkeella otin. Mä yleensä otan tuon hadiassa, kun käyn, niin sen talon kastikkeen, mutta en nyt tällä kertaa en sitten ottanut. Että otin ihan tulisella ja tulinen nyt on, no jonkun verran tulinen, mutta ei kuitenkaan ole tulinen minun makuun. Tämmöstä, niin tuota, tosiaan, toivottavasti nyt tuo alkaisi tuo elimistö vähän tottuu noihin lääkkeisiin, että vähän helpottaisi tuo huono olo. Olo, että tosiaan, mutta päivälläkin niin ihan hyvin saa muutaman tunnin nukuttua, vaikka tuossa seinän takana nuo remonttimiehet tekee remonttia, niin ei paljon häirin. Joo. Pitääkin vappia kyllä hyvä ja tuo leipäkin kyllä hyvän makuun, että kyllä. Ja ei minun mielestä tosiaan pahaa hintainen 7,5 euroa, niin on tässä ainakin kokoa, että tuota on mitä syödä. Joo. Eikä tässä ihmeempiä taas tällä kertaa. Ja nyt tuli tämäkin pitakepappitesti tehtyä. Toinen vaihtoehto mulla olisi ollut käydä tuossa, mikä on tuossa Merikosin kavulla, tuo pizzeria Santa Maria. Niin se oli toinen vaihtoehto. Monta kertaa miettinyt, että käyn siitä hakemaan, mutta kävin nyt kuitenkin Hadiasta hakemassa. Sen nyt tiesi, että varmaan on iso annos. Annos, että tuota tullut sen verran vähän käytöä siinä Santa Mariassa, että en sen pitakepapin koosta en ole varma. Mutta niin, täytyy joku toinen kerta käydä siellä. Siellä olisi vissiin ollut 8,5 euroa ja en tiedä, olisiko siihen joku juoma sisältynyt. Ainakin lounasaikaa sisältyy juomahinta. Joo, mutta tälle niin otan. En tiedä, olisiko tämä talon kastikkeella ollut kuitenkin paremmin. Tähän olisi tullut silloin valkosipulikastiketta ja näin lisäksi. Niin. Mutta niin, arvosana jos tälle, niin annetaan nyt vaikka, mitä tälle nyt antaisi. Annetaan 3,5/5 tälle, niin tosiaan ihan hyvä. Ihan hyvä tosiaan. Niin. Nää. Tosi iso on kyllä. Koko ajan tuo pussikin painaa melko reilusti. Että näin. Tämmöstä. Eiköhän tämä tästä. Tästä taas, niin tuota, palaamme asiaan. Asiaan ja näin. Niin. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.